Nyt on leikkaus ohi ja mä heräsin tuossa vähän reilu puoli tuntia sitten. Hyvin meni. Ismo sanoi, että kaikki on ok. Ja ei muuta kuin nähdä kuukauden päästä Roomassa. Ei tästä. Uuteen nousuun. Kaikki on hyvin. Huomenna jo jumppaamaan jotain. Ehkä toivottavasti. Pitää kysyä vielä lupa. Täällä ollaan torstaina kello 4 aamulla melkein, no on se suurin piirtein. Nyt lähtee reissu taas virallisesti käyntiin. Eli ajellaan Lahdesta kohti lentokenttää. Ja hyvillä fiiliksillä, itse asiassa tosi hyvillä fiiliksillä. Että katoin just, että käytännössä tasan kuukausi siitä, kun oltiin leikkauspöydällä, mutta hyvin on mennyt sen jälkeen. Ja ei oikeastaan sen kummempia, että mulla on todella varma olo ja nyt laitetaan sitten viime vuotta paremmaksi. Et nyt oikeesti aina puhun siitä omasta avoimesta, niin nyt on sitten se oma ja avoin oikeesti tosissaan tavoitteena. Ei mitään, laitetaan tästä homma käyntiin ja palataan sitten tuolla Rooman päässä enempi asiaan. Täällä ollaan ja neljäs kerta, kun ei vielä sano totta, niin taas vedettiin miinaa lentokentällä, mutta istutaan tässä taksin kyydissä ja alkuus oli 13 ja nyt se oli 15 ja nyt se taitaa olla 20 ja mä luulen, että alle 50 ei selviä, mutta katsotaan mitä tää kummisetä tässä vieressä keksii vielä meidän päämenossa. Täällä nyt ollaan, se on varmaan tärkeintä, ei pommi pudottanut konetta. Mä pistän meidät tähän taksiin. Eikö, mulla on muuten taas Featurin Riku Hapulahti tää Veellaki. Se tulee huikee. Katsotaan vähän tuplaa. Tommi, kerro sinne mitä tässä tapahtuu. No Riku piti olla semmonen mikä. Voucheri. Mutta Rikulla ei ole enää voucheria. Nyt Riku ei pääse hotelliin sisään. No. You have it to go? From the agency. He just lost it. Left it to the taxi, I think. Tutustumaan kisapaikkaan. Täällä on tänään vielä jotkut taekwondo-kisat käynnissä, että huomenna aletaan painimaan kunnolla. Mutta pientä tuntumaa ja kohta lähdetään vähän herättelemään kroppaa ja sitten huomenna menoksi. Niin, kisapäivä, kisa-aamu. Mä oon täällä yksin. Itse asiassa jos muistatte viime vuoden Rooman V-Lokin, niin täysin sama paikka. Elikkä yksi Rooman 7 kukkulasta ja niin kuin näkyy, täällä ei ole ristin sielu ainakaan ihmistä. Vähän on semmonen niin sanottu tyyntä myrsky edellä, eli 45 minuuttia suunnilleen kun matsit alkaa. Tästä kävelee 50 minuuttia kisapaikalle. Otan vähän omaa lämpöä ja sit menen suoraan sinne, kun siellä ei mahu lämmittelee. Mut vähän on niin kuin semmonen olo, kuuntelee tässä linnun lauluja ja miettii, että kohta lähdetään niin kuin gladiaattorina taisteluareenalle. Ja perhosi on vatsassa, mutta se kuuluu asiaan. Se on se niin sanottu normaali olotila. Jos ei niitä olisi, niin mä olisin enempi huolissani. Mutta täällä ollaan ja kohta taistellaan. Hyvin menee. Attivo Rocci, attivo per le difese. Ecco, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo
Esce di più, penso, esce di più, esce di più, ecco, ecco, gira, bravo, gestisce la lotta in piedi, gestisce la lotta in piedi, è attivo per la difesa, è attivo per la difesa, cavolo, attention please for the park bell.
Aika on sun puolella! Oh. Pose tännekin päin, hei! Tuli. Saman tien haastattelu. Fiilikset. Hauis. Saapunut Roomaan. Number one. Kiitos. Nyt tarvitsee eron! Aktiivisuus ratkaisee! Lotte kibura! Do it! 30 seconds! 1 minute, yes, side on the side! Come on, now you have it! Come on, boy! Use your weight! Move, back and forth! Go! Back and forth! Up with the hip! Come on, up and down the hip, daddy! Come on, get yourself! Up and down the hip! Yep, daddy! Come on! Get it! Come on, daddy! Cross your feet, daddy! Come on, get it! Come on! Tultiin kisapaikalta avoimen jälkeen. Eli päivä alkoi tosiaan siinä aamulla, niin kuin näitte, niin 8 aikaa aamulla oli sen lämpäämässä ja 9:ltä alkoi sitten oma sarja ja näin
lähtökohtiin nähden, niin sehän meni kyllä hyvin, että ei pieniä virheitä, mutta ne nyt kuuluu asiaan, että asia on minusta lopputulos ja toisaalta niin kun, lopputulos oli hyvä ja matsienkin lopputulokset oli hyviä, että tokas matsissa kävi pieni vahinko, että vähän mitä kävi, eli semmonen pieni sprooli tai joku ja tosta toi varvas lähti niinku tonne suuntaan. Ja ei se siis joltaan mennyt, mutta mä uskon, että siinä jotain repeämää oli, että adrenaliini aika hyvin kannatteli tietysti sen aamun ja sit kun päivällä sitten tosiaan illalla avoin sarja, niin se tietysti jäähtyi ja kipeytyi, mutta ei se nyt, en kyllä mitään sen piikkiä laita, että en sitä silleen siinä avoimenkaan matsissa huomannut, mutta tosiaan avoimessa kaksi walkoveria, no en minä silleen voi mitään, se mikä se teki, niin joutui 2 tuntia odotella siinä, eli pääsin joskus 8 aikaa ottelemaan, eli semmonen ekat alkulämmöt oli 8:00 ja sitten otellaan 8:00, niin se on aika pitkä päivä. Ja niin kuin näitte, niin se oli vähän semmonen ja tämmönen matsi, että hävisin ja parempi olisi pitänyt olla, mutta tietysti sitä nyt haluaa aina itse jossitella, että joku toinen tuomari olisi voinut antaa sen toistepäin, mutta näin tällä kertaa tietysti ihan, sanotaan, että se nyt luoduttaa, että hävisi hyvälle kaverille, mutta tämmöstä tää on. Sit se varvas meni siinä matsissa, siinä loppupuolella, se ei tosiaan haitannut yhtään suorittamiseen, että se meni aivan päreiksi, että nyt se ei kyllä liiku yhtään mihinkään. Niska on kanssa aika solmussa, että siellä on joku maansa päätä oikein käännettyä kunnolla, mutta mä luulen, että se on vaan semmoinen liukuma, joka sitten mekaanisesti naksautetaan, että siellä ei tuskin sen pahempaa, vaikka se tuntuu tosi ikävälle. Mutta ei mitään, jatketaan V-logia vielä vähän ruoan ja kulttuurin parissa, mutta kiitos taas tästä, tavataan vielä myös huomenna kisapaikalla tai jatkossa kisapaikalla V-logissa, katsotaan vähän miten muilla suomalaisilla menee, mutta nyt mä lähden suihkuun ja pizzalle ja ei mitään muuta kuin össi ja kiitos paljon. Eppu hei, nyt on rahaa. Näet toi kylä Niska, se on ihan kusessa. Mitä tapahtuu? No se veti pahan vedon. No mitä se oli vedon sisältö? No vedon sisältö oli niinku vuosikausien päähän. Ja se on nyt paha juttu. Se on paha. Mitä te pojat teette tällä hetkellä? Me syötään rahaa. Nyt mafian koneisiin. Paljon pahempi on se, että me miettii sen Tuomo rahapussia kastetaan sillä, että mä lyön huonoja vetoja. No okei, okay. Tolle se rahat menee. Rikukin puolelle. Tolle menee rahat, jos mä häviän. Tolle kynäniskalle. Jos se lippukin ottaa varmaan. No tiivis tunnelma. Nyt on vähän. Riku, miksi sä menit naisten vessaan? Riku. Parempi saippua. Ja paskoit sinne vielä. Parempi saippua. No niin. Jatketaan sit kierrosta. Me tultiin ihan hulluun mestaan. Elikkä tultiin syömään. Että on tämmönen susipaikka ja nyt kohta näette siisti jutun. Mä en oo nähnyt ikinä ennen tällaista. No niin, kohta lähestytään meidän mestaa. No niin, täällä ollaan. Elikkä, tos tilataan ja kaikkea saa syödä. Ei muuta kuin menoksi. No niin, nyt ollaan päästy Volttiin. Nää oli ainoa, että on väsyttääkö muuten Tommi? Hyvä. Uhuhu. Yamato, tää mieltä saat, että mä syön ranskalaisia susiravintolas? Ei. Yamato, miksi sä kiroilet?
Mä oon melkein sun äiti. Täällä ollaan viimeistä päivää Roomassa. Tänään on sit se kulttuuripäivän osuus ja lähdettiin just Tommin kanssa nyt sitten Vatikaaniin ja nyt mennään sit päätyyn asti eli tapaa paavia. Paavia, täällä ollaan kävellään nyt tätä muurin vierusta ja kohta hyökätään tonne sisään, seurataan meidän tätä opasta, niin katsotaan kohta miltä siellä sisällä näyttää. Vatikaanista löytyy myös Ilkka Outa. Joo, tää on kyllä hullu paikka. Käytävä jatkuu taaksepäin kilometriin ja eteenpäin kilometriin ja joka ikinen katto ja seinä on maalattu käsi. Tää vähän hiljaiseksi vetää.